Mä valmistuin media-assistentiksi 2017. Kesällä, kun mä olin siis valmistunut, mä perustin mun oman yrityksen Film Noir Productionin. Mä teen yhteistyötä muun muassa tämmöisen media-alan yrityksen kanssa kuin Rouhe. Ajatus yrittäjyyteen sai alkunsa, sanotaan nyt siinä toisen oppivuoden kohdilla. Ja muun muassa opettajalta olen saanut erittäin hyvää opastusta tällä tiellä. Ja tulevaisuudessa mun tarkoitukseni on mahdollisesti jopa työllistää täältä valmistuvia oppilaita. Toivon myös, että voin tehdä yhteistyötä paikallisten yritysten kanssa.